Meistä oikein jää, kun meitä ei oo enää. Et huuda mun perään, et soittele enää, no. Mitä meistä oikein jää, kun rakkaus on kuollut? Ei kumpikaan muutu, pitäiskö mun luovuttaa? Löysin rakkaut, silti menee huonommin kuin ennen. Musta tuntuu, et en oo sama äijä kuin mä olin eilen. Real love's too hard to find, et joka paikas löydää girl like mine. Menetin mitä sain, how can I lose a girl this fine? Ja miettiks ei ikinä, mitä liikkuu sun mielessä? Tekeekö sulle aikaa, ooks oikeesti löytänyt parempaa mailla? Nyt kun se seisoo mun kengissä, niin pitääks se susta kiinni niin kuin mä? Mitä meistä oikein jää, kun meitä ei oo enää. Et huuda mun perään.